Paino helvetti. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei jumalauta, nyt on sellainen juttu, että joku pistää mun silmää pahasti. Ei niinku pysty kattoon oikein. Ei saatana, joo mä taidan tietää mikä tää on. Tää on tää sun autos. Auttaiskohan siihen, jos mä otan niinku hitsaajan lasit päähän, että mä en niinku varmaankaan näe yhtään mitään.